Moro moro vaan kaikille. Ajattelin tehdä pitkästä aikaa tämmösen pienen päivittelyvideon, että what up Sveety, miten sul menee ja miksi et oo tehnyt videot, niin tosiaan meikä piti tämmösen pienen breikin, tai no ei mitään breikkiä, mutta ei vaan pystynyt tehdä videoita viikkoon. Olin tosiaan loman lopussa tossa weekend-festareilla. Oli muuten ihan sairaan huikeet festarit. Jos kävitte itse, niin mitkä miettii teille niistä, että oliks huikeeta ja oliks hyviä artisteja ja soittiks ne hyviä ja tälleen. Minusta oli ainakin tosi upeeta käydä ekat festarit, niin oli ihan huikeeta. Sit sieltä pitäisi tulla Dane live-video. Tää ainakin semmoista me oon kuvannu. En oo vielä niinku kattonut niitä klippejä, miten sitten, et meinaaks me tehdä siitä joku tämmösen. Mut ainakin siitä tulee yksi koostevideo. Ja voi laittaa tähän pikku pätkää nyt pyörii vaikka taustalle. Siitä weekend-festareista tai jotain. Mut tosiaan koulut alkoi ihan just pari päivää sitten. Ja en nyt tiedä, miten pystyy uppii sitten, et miten ahkerasti meikä tekee videoit. Nyt kun koulut alkoi, kun pitää panostaa ja lukio kakkonen, niin pitää sit panostaa koulua aika paljon. Tosiaan upin kyllä, et aina milloin kerkeen tehdä videoit, mut en tiedä miten usein nyt pystyy sitten. Sit YouTubesta sen verran, että mie sai partnershipin nyt tyyli viikko sitten fullscreeniltä. Se on ihan jees, että rupee saamaan sit jotain rahaa, en tiedä. Ei varmaan tuu vielä, kun senteistä puhutaan varmaan, kun tässä vaiheessa vielä tää kanava. Mut on tää niinku lähtenyt ihan hyvin kasvamaankin, et tosi kiva nähdä, et porukka tykkää katsella noit videot edelleenkin, tai enitenkin noi IRL-videot, mitä me tehtiin Jonenkaan, niin ne oli ainakin sai ihan hyvin noit likejä ja tälleen, et porukka vissiin tykkäs. Ja sitten kohta 800 tilaajaa, et tosi paljon kiitoksia siitä, et näinkin paljon jo tullut, vaikkei se hirveä määrä vielä olekaan, mut kiitos siitä. En tiedä miten meinaaks me tähän vielä jatkos paljon kodivideoita tai mitä tämmösiä kommentaroja. En varmaan oikeastaan tuu tekee tämmösiä, että tää vaan piti nyt tämmönen pien päivittelyvideo tehdä, että mitä mulle kuuluu ja tälleen. Et en tiedä yhtään, että meinaaks me jatkaa niinku pelaamista miten nyt talvellakin. Kohta tulee talvi, alkaa tulla. Ehkä sit wink wink jotain episodeita jotain. En mä tiedä, en oo yhtään ajatellut, mut vähän tommoset musiikkihommat ja musiikin teko tämmönen on ruvennut kiinnostaa mua tolt festareit kun lähti, niin silleen, että ajattelin, että joo, vähän siistiä niinku itekin väsätä jotain niinku musiikkia. Niin laitan sit tommosen FL Studio-ohjelmaa, oon vähän perehtynyt nyt siihen, pitää katsoa, että miten tää lähtis käyntiin, että yrittäis jotain biisiikin saada aikaa tai jotain. En tiedä. Mut jos te ootte itse käyttänyt tätä FL Studioa, niin olisi tosi kiva, jos te ottaisitte minuun yhteyttä vaikka Skypeessä, jos haluaisitte neuvoa. Skype Topi on paras yksi. Lisätkää se, jos ootte käyttänyt ennenkin tommoset kuin FL Studio, niin olisi kiva saada jotain neuvoa tähän alkuun. Ja kesäloma hurahti ohi jo. Ja sieltä tulee varmaan aika paljon videoa vielä. Joku koosta ajattelin tehdä, kun olihan sika huikea kesä ja tuli tehtyä kaikkea kivaa kuvailtua kavereitten kanssa. Ja vielä on paljon semmoista materiaalia, mitä me en olisi laittanut tubeen, niin semmoisen koosteen varmaan tuun tekee ja näin. Mut mites teidän kesälomaan meni, et pistäkää kommentteihin, jos tai et mitä työ teitte kesällä ja kuvailitteko te paljon videoita, jos te teette videoita tälleen. Mulla on ainakin tosi hyvä kesä ja vaikka kelit oli vähän huonot, mut kyllä siitä osas silti nauttii. Tosiaan lisätkää se Skype, Topi on paras yksi, jos osaat tai ootte itse käyttänyt ohjelmaa, niin olisi kiva saada jotain neuvoa. Hei, jättäkää like tälle videolle, jos piditte, ja niinku aina, meikäläinen Sveety, ja peace out.